Tänään lähdetään pysyä Paukahtanut. Naiset yhdessään toistaan 400 metriä ensimmäinen määrä liikkeellä sekä ulomaisista väärältä. Erika Utreänen ja Iina Tarkkula kiinnittyvät todella noudikkaasti. He vetävät tuossa takasuotelusta 50 metriä matkaa takana. Ja näyttää siitä, että 200 metriä vielä matkaa jäljellä. Tullaan tekemään todella tiukka loppusuoran kamppailu. Samoin kuin siellä radan 3 ja radan 4 ilakoiva Lumilaitinen. Täällä on kovaa taistelua kolmannesta sijaan starttoreita konetta. Erika Utreänen ja Iina Tarkkula juoksevat kyllä hommitettuja. Ja nyt yleensä tässä vaiheessa annetaan kunnon alkuun. 500 metriä matkaa jäljellä. Todella raivokas taistelu kisan voitosta. Radan 5 ja Erika Utreänen ja radan 6 Iina Tarkkula. Todella kovaa vääntöä viimeiset 10 metrit. Ja niinhän se käytetään radan 5. Erika Utreänen viitämään nimensä. Ja sitten Oulun Kyrenen jäsenkentäliike Ilma Koivula, joka laittaa 3 ylittää maalin ja